Camp leader First Lieutenant Thorne will describe the mission in his own words. At 0400 hours, my team, Killer Group Wolfhound, was shooted up and ready to board. Our mission was to meet with an underground partisan band. Viimeinen tehtävä oli sellainen, että tuolla Vietkongin sisseillä oli huoltoreitti Pohjois-Vietnamista Etelä-Vietnamiin ja se kulki Laosin kautta. Amerikkalaiset päättivät lähettää sinne tämmöisen Shining Brass-operaation, eli 2 helikopteria, jossa toisessa oli ryhmä, joka laskettiin maahan, joiden piti paikantaa tämä reitti ja sitten lähettää sitä tiedot amerikkalaisille ja sieltä lähetettiin sitten koneet, jotka pommittivat tuon reitin polut sitten Tuusan nuuskaksi. Tähän tehtävään tosiaan Törni sitten lähti varmistushelikopterissa. Hän oli niin kuin operatiivinen johtaja siinä asiassa. Muut palasivat, mutta Törnin helikopteri ei palannut tukikohtaan. Mistä Vietnamin sota alkoi? No sitä aivan alkua on tietysti vaikea määritellä, mutta jotta haluaa ymmärtää sitä, niin on oikeastaan lähettävä jo ihan tuonne 1800-luvulle, jolloin Ranska sitten haki jalansijaa tuolta kaukoidästä. He sitten siellä ottivat siirtomaaksi tuon Ranskan Indokiinan ja totta kai niin kuin paikallista eivät kaikki ole samaa mieltä, että ranskalaiset maata saavat hallita ja siellä sitä syntyy Ranskan Indokiinan sota. Eli Vietnamin sota on tavallaan suoraa jatkumoa tälle Ranskan Indokiinan sodalle. Ranskan muukalaislegioonhan perustettiin jo 200 vuotta sitten. Aikoinaan oli Ranskassa erilaisia sotia ja sitten siellä oli yhtäkkiä toimettomia miehiä sotilaita siellä Pariisin kaduilla, niin se ei tuntunut kovin turvallisilta, niin sitten siellä päätettiin, että perustetaan legioona näistä ulkomaista sotilaista ja lähetetään heidät vielä sitten ulkomaille, että he eivät aiheuta sitä rettelöintiä kotimaassa, että he olivat sitten taistelemassa Ranskan siirtomaissa, paljon esimerkiksi Algeriassa, mutta sitten myöskin tuolla kaukoidässä, jonne Ranska lähti. Ylipäätään, jos maailmassa on joku sota jossain, niin siellä on aina vähintään yksi suomalainen. Ja Ranskan muukalaislegionassa oli paljon suomalaisia. Itse asiassa kaiken kaikkiaan ehkä 30 suomalaista taisteli tuolla Ranskan Indokiinan sodassa. No sinne lähti monesti ihmisiä, jotka halusivat aloittaa uuden elämän. Siellä oli tämmöisiä rahattomia merimiehiä, jotka ehkä sitten kapakkailan jälkeen heräsivät seuraavana aamuna ja huomasivat kirjoittaneensa 5 vuoden sopimuksen legioonaan. Joku lähti sinne pakoon, jotain onnetonta rakkautta, toinen lähti pakoon esimerkiksi velkojaan. Monesti kerrotaan, että siellä on esimerkiksi murhamiehiä, jotka pakenevat tuomiotaan, mutta yleisesti siellä oli nuoria miehiä, osin seikkailuhalusta, mutta useimmat halusivat jollain tavalla aloittaa se elämänsä uudestaan. Ensimmäinen suomalainen tiettävästi tuolla Indokiinassa oli Adlai Stenruth, joka oli syntynyt Nurmijärvellä ja hän oli siitä poikkeuksellinen, että hän oli vielä upseeri. Se on todella harvinaista, että ulkomaalainen on upseerina Ranskan muukalaislegioonassa. Että hän siellä kuoli jo 30-luvulla sitten Hanoissa vuonna 1931 trooppiseen sairauteen, todennäköisesti malariaan. Sen jälkeen siellä on ollut myöskin suomalaisia näitä entisiä sotilaita, jotka ovat sitten sieltä lähettäneet kirjeitä kotiin. Muun muassa Kauko Väntti-niminen henkilö kirjoitti sieltä ja kertoi siellä, että näin eilen pirullista unta, on niin outo tunne, jos tapaamme vielä saat kuulla paljon, mutta ei kuultu, että hän kaatui tuolla Dien Bien Phu'n taistelun jälkeen itse asiassa jouduttua vankileirille, hän ei selvinnyt sieltä. Mutta Dien Bien Phu'n taistelu vuonna 1954 oli se viimeinen voimankoitos sitten Viet Minhin ja Ranskan muukalaislegionan välillä ja Ranskan muukalaislegiona sen hävisi. No Dien Bien Phu'n taistelun jälkeen sitten pidettiin Genevessä konferenssia ja siellä sovittiin siitä, että jaetaan tuo maa kahtia. Eli laitetaan Pohjois-Vietnam ja Etelä-Vietnam. No ranskalaiset olivat tavallaan saaneet sitten jo tarpeeksi tästä koko kaukoidästä, jolloin sitten amerikkalaiset ottivat niin sanotusti vahtivuoron tuolla sitten ja siellä tehtiin tämmöinen SEATO-sopimus, Southeast Asian Treaty Organization, niin Etelä-Vietnam pystyi pyytämään apua. Siellä oli aika monta länsimaata mukana tässä näin, eli pystyi pyytämään apua näiltä sitten, jos he kokivat, että tätä Etelä-Vietnamia niin sanottua demokratiaa uhataan. Aluksi sinne lähetettiin Yhdysvaltain-armeijan erikoisjoukkoja ja jo vuonna 1956 oli ensimmäinen suomalainen sielläkin mukana. Raimo Ahti-niminen henkilö, syntynyt Somerolla, niin hän oli erikoisjoukkojen mukana tuolla, sanotaan nyt jo Vietnamissa sitten, mutta heidän tehtävänsä oli enemmänkin auttaa tätä väestöä, eli pyrkiä voittamaan se väestö puolelleen, että he tekivät
vesihuoltojärjestelmiä ja pyrkivät rakentamaan terveydenhuoltoa heille ja silloin ei varsinaisia sotatoimia käyty kuitenkaan amerikkalaisten eikä paikallisten välillä. Geneven rauhansopimuksen jälkeen niin Ho Chi Minhhän olisi halunnut itsenäisen Vietnamin, mutta sitä ei hänelle annettu ja maa jaettiin, mutta hän ei tyytynyt tähän, vaan sitten lähetti joukkoja tuonne Etelä-Vietnamiin ja sinne perustettiin sissiliikke Viet Cong, jonka tarkoitus oli sitten vallata loppujen lopuksi koko tuo maa. Ja siinä sitten pikkuhiljaa se tilanne eskaloitui ja amerikkalaisetkin alkoivat lähettää sinne enemmän ja enemmän joukkoja. Amerikkalaiset kokivat, että he suojelevat siellä myöskin länsimaista demokratiaa, eli ajateltiin tällaista dominoteoriaa, että jos yksi maa siellä kaatuu kommunistiseksi, niin kohta kaatuu seuraava palikka, eli seuraava maa. Eli sen takia haluttiin pitää kiinni sitten niin kuin yhdestä kaukaisesta maasta, että muutenhan se tuntuu todella oudolta, että mitä yhteistä Vietnamilla ja Yhdysvalloilla on. No ei paljon mitään silloin, mutta tämä oli se niin kuin ideologinen tausta siinä asiassa. Etelä-Vietnamia johti tämmöinen katolinen Diem presidenttinä, mutta käytännössä diktaattorina. Ja hän sitten pyysi loppujen lopuksi niin John F. Kennedyltä, joka myöskin oli katolinen, eli joskus uumoillaan, että sillä uskonnolla oli joku merkitys, niin kuin monesti sodissa on tässä asiassa. Ja Kennedy itse asiassa se oli ensimmäinen, joka lähetti niin sanotusti taistelujoukkoja Vietnamiin, eli siinä se pikkuhiljaa eskaloitui ja 60-luvun alusta, niin voidaan jo sanoa, että silloin voidaan puhua Vietnamin sodasta. Aluksi sinne lähtivät ensiksi niin sanotut Marttisen miehet, eli asekätkentäoperaation takia Suomesta Yhdysvaltain armeijaan liittyvät upseerit. He lähtivät sinne aluksi sotilasneuvonantajiksi, mutta pikkuhiljaa sinne lähetettiin helikoptereita ja taistelujoukkoja, eli se sota tosiaan eskaloitui. Itse asiassa tuo Marttisen miesten johtaja Alpo Marttinen sinänsä oli sitä mieltä, että se oli väärä sota väärässä paikassa ja amerikkalaisilla ei olisi mitään asiaa ollut siellä. Ja hän erityisesti varoitti siitä, että amerikkalaisten ei kannata mennä konearmeijalla viidakkoon. Hän esitti niin esimerkkinä Raatteen tien, kuinka kävi sitten venäläisille, että tullaan niin koneilla pikkutiellä tuonne korpeen, jossa sitten motitetaan vihollinen ja tuhotaan, että amerikkalaisille käy samalla tavalla, mutta että amerikkalaiset upseerit olivat sitä mieltä, että nuo ovat vähän vanhoja oppeja jo, kun puhutaan niin 40-luvusta ja nyt mennään 60-lukua ja eivät sitten kuunnelleet tuota Marttista, mutta näin jälkeenpäin voidaan sanoa, että hän oli kyllä tässä asiassa oikeassa. Ensinnäkin olivat tietenkin nämä suomalaiset upseerit, jotka menivät sodan jälkeen sinne ja heidät värvättiin opettamaan talvisodan käyntiä ja muuta, mutta sitten ihan siirtolaisia, jotka olivat Yhdysvalloissa, niin heitä värvättiin armeijaan ja osa heistä oli Suomen kansalaisina tuolla Vietnamissa. Erkki Nevatie, joka oli meriltä sitten mennyt Yhdysvaltoihin ja värväytyi merijalkaväkeen oppiakseen englantia. No merijalkaväen englannilla nyt se ei ole kauhean siistiä englantia, että sillä ei nyt aina ole niin paljon käyttöä tuolla siviilielämässä, mutta hän meni vapaaehtoisena. Hän oli Suomen kansalainen, kun hän oli Vietnamissa ja kun hän oli siellä konekiväärimiehenä, niin sinne tuli sitten suurlähettiläältä lappu, että sinua epäillään sotilaskarkuriksi, että sun pitäisi ilmoittautua Suomessa kutsuntoihin. Ja hän sitten meni kysymään komppanian päälliköltä, että mitä tehdään, ja he sitten vastasivat, että hänellä on nyt vähän muita kiireitä tässä juuri, että hän on kyllä tulossa, mutta ei nyt ihan vielä. Ja Markku Kanervikko-aho tuolta Pohjanmaalta, niin hän kysyi jopa Suomen pääkonsulilta Yhdysvalloissa, että pitääkö hänen mennä Vietnamiin, kun hän on Suomen kansalainen. No pääkonsuli sanoi, että kyllä täytyy mennä. No Kanervikko ajatteli, että no tämä on se hinta, mikä täytyy maksaa, että hänellä on tulevaisuus Yhdysvalloissa, mutta sitten tuolla Vietnamissa, niin siellä hänen päällikkönsä huomasi kesken kaiken, että sinun ei pitäisi olla täällä, että sulla on kaksi vaihtoehtoa, että voit lähteä saman tien takaisin Amerikkaan tai jos pysyt täällä, niin sun on helpompi loppua eikä sinua ei laiteta enää pahimpiin paikkoihin, niin hän palveli sitten sen koko palveluksensa loppuun siellä ja Seppo Hurme niminen lentäjä, niin hän haavoittui siellä, kun helikopteri ammuttiin tuolta pohjan läpi niin, että se meni hänen jalkaansa sieltä kengänpohjan läpi, eli hänen sotansa päättyi siihen. Etelä-Mantereen vallottajan Antero Havolan, joka siis oli näitä Marttisen miehiä, niin hänen poikansa Antti Havola niin menetti toisen kätensä väijytyksessä. Mannerheim-ristin ritari Olavi Alakulpin poika Vesa Alakulppi oli siellä komppanian päällikkönä. Hän suojasi erään taistelun
yhteydessä niin nuorista miehistä koostuvia miehiään, jotka olivat sinne juuri tulleet Vietnamiin ja joutui sitten väijytykseen ja hän kaatui siellä tuossa taistelussa. Sitten oli myöskin Porissa syntynyt Timo Peltomaa, joka lähti vapaaehtoisena Suomen kansalaisena. Hän oli lääkintämiehenä. Hän otti puolivälissä tuota komennusta sitten niin kuin Yhdysvaltain kansalaisuudet. Lensi lomalla Havaijille, jossa oli sitten 500-600 miestä, jotka kaikki vannoivat sitten valan ja ottivat sen Yhdysvaltain kansalaisuuden. Että siinä oli monia tapoja ja tietysti sitten ehkä kuuluisin suomalaisista oli Mannerheim-ristin ritari Lauri Törni, joka sitten loppujen lopuksi niin katosi Vietnamissa vuonna 1965 salaisessa tehtävässä ja hänen kohtalonsa oli sitten mysteerinä 35 vuoden ajan. Törni oli tosiaan Mannerheim-ristin ritari, joka johti Suomessa osasto Törniä jatkosodassa, tämmöistä osastoja, joka lähetettiin aina niihin paikkoihin, joissa tarvittiin apua. Se koostui kovakuntoista miehistä ja kuuluisin Törnin jääkäreistä oli varmastikin presidentti Mauno Koivisto. Ja sodan jälkeen sitten Törni lähti tämmöiselle hieman epäonniselle sukellusvenematkalle Saksaan saamaan vastarintakoulutusta siltä varalta, että Neuvostoliitto miehittäisi Suomen. No, hän ei kuitenkaan toiminut missään vaiheessa Suomea vastaan, taisteli toki venäläisiä vastaan tuolla Saksassa, mutta palasi sitten Suomeen ja sai loppujen lopuksi maanpetoksesta tuomio, josta sitten presidentti Paasikivi armahti hänet. Itse asiassa jälkeenpäin löytyi myöskin tämmöinen vuonna 1959 tehty koulutusfilmi, jossa erikoisjoukot esittelivät toimintaansa ja se on kuvattu Saksassa. Ja siinä pääosaa esittää kukapas muu kuin Lauri Törni, Larry Thorne, joka muutti nimensä mennessään Yhdysvaltain armeijaan. Siinä Törni on elementissään, hän opettaa sotilailla lähitaistelutaitoja, siinä kiipeillään vuorilla, siellä lasketellaan alpeilla. Lopussa siinä on sellainen operaatio, jossa Törni näyttää, kuinka miinaa käytetään ja asennetaan ja siinä mennään ja tämmöinen kuvitteellinen sillan räjäytys ja sieltä sitten pienen iskujoukon kanssa paetaan. Ja se on ilmeisesti se on ainoa tämmöinen liikkuva kuva, joka Törnistä on jäljellä. Et siinä mielessä ihan harvinainen filmi ja Törni on tosiaan siinä pääroolissa. Group leader First Lieutenant Thorne will describe the mission in his own words. At 0400 hours, my team, Killer Group Wolfhound, was shooted up and ready to board. Our mission was to meet with an underground partisan band and to help them destroy a vital railroad bridge in aggressor-held territory. The bridge was nestled in a narrow valley which the Air Force hadn't been able to bomb. Just getting to the bridge site was going to be tough enough. To really make things interesting, we'd been ordered to accomplish our mission within a limited time period. Törni vapautui, niin hän lähti sitten näiden marttisten miesten perässä vähän niin kuin jälkijoukossa, niin ensin Ruotsiin, sieltä Venezuelaan, sieltä sitten laivalla tuonne Amerikan rannikolle, josta hän hyppäsi mereen ja ui maihin ja pääsi sitten Yhdysvaltain armeijaan ja kohosi siellä hieman vanhana alokkaana, mutta todella nopeasti niin upseeriksi ja erikoisjoukkojen sankariksi, että yksi tällainen ehkä merkittävä tapahtuma oli, kun Zagros-vuorille Iranissa putosi amerikkalainen tiedustelukone. Tuota pudonnutta konetta lähti sitten ensin etsimään siellä iranilainen vuorikiipeilyjoukkue, he eivät päässeet paikalle. Siinä lähti saksalainen vuorikiipeilyjoukkue, he eivät päässeet paikalle. No sitten sinne lähetettiin Törni ja Herbert Chandler, erikoisjoukkueen upseerit miehineen, ja he pääsivät paikalle. Ja Törnistä alettiin puhua sitten lempinimellä The Legend, legenda tuon jälkeen. Eli kyllä hänellä oli niin kuin kova maine jo vihreiden parettien parissa tuolloin. Me olemme siinä mielessä onnekkaita, että on olemassa jopa kirja, joka kertoo siitä, mitä Törni siellä teki. Törni teki 2 keikkaa tuonne Vietnamiin ja ensimmäisellä kerralla hänen ryhmänsä mukana oli amerikkalainen kirjailija Robin Moore. Kirjoitti kirjan The Green Berets, joka on bestseller-klassikko ja sitten hän on tehty elokuvakin, jossa on John Wayne pääosassa. No se elokuva on aika paljon tällaista Hollywoodia. Et kirja on erittäin lähellä totuutta, että olen tavannut muutamia näitä miehiä, jotka olivat Törnin osastossa tuolla Vietnamissa ja he sanovat, että nimet on muutettu, mutta muuten se kirjaosuus, mikä kertoo heistä, on totta. Tuossa Robin Mooren kirjassa on muun muassa tarina siitä, että kun Vietcongin sissit hyökkävät Tin Pienin tukikohtaa vastaan, niin yhtäkkiä niin tukikohdan konekiväripesäkkeet kääntävät konekivärit omia joukkoja kohden, jolloin Törni räjäyttää nämä bunkkerit ilmaan. Ja se kuulostaa aika uskomattomalta, että miten Törni saattoi
aavistaa sen, että ne kääntyvät omia vastaan nämä konekivääripesäkkeet, mutta kyllä he silloin niin jo tiesivät, että sinne oli soluttautunut Vietcongin sissejä ja Törni oli erittäin hyvä tämmöinen vaisto näissä asioissa ja hän pyrki varmistamaan aina kaikki mahdollisuudet ja arvasi tuossa kohtaa aivan täydellisesti oikein ja tämänkin tarinan James Whitener, joka oli tuolla mukana, niin vahvisti, että se pitää aivan totta, mikä kirjassa on. No se tiedetään, että sää oli erittäin huono silloin 18.10.1965 iltakuuden jälkeen. Oli sateista, oli pimeää. Helikopterin pimeälentolaitteet eivät olleet ollenkaan sellaisia kuin tänä päivänä, eli siellä periaatteessa lennettiin niin kuin silmien varassa. Ja siinä oli mukana 2 amerikkalaista tulitukikopteria alussa, mutta sitten kun nämä 2 ensimmäistä operaatiokopteria katosi sinne pilvien väliin, niin amerikkalaiset päättivät, että he eivät lähde tuonne seikkailemaan. Toinen koptereista palasi niin, että oli laskeutunut hetkeksi maahan ja tuli sitten takaisin tukikohtaan, mutta Törnin kopteri oli kadonnut ja kukaan ei ollut silloin kuullut mitään, että mitään räjähdystä, ei mitään, että oliko sitä ammuttu. Sitten alkoi liikkua paljon huhuja, että kopterissa saattoi olla Vietcongin soluttautuja, joka on kaapannut sen ja mietittiin, että kyllä Törni sieltä kävelee vielä ulos viidakosta ja häntä etsittiin, mutta viidakko sulkee aika hyvin tuommoisen pudonneen kopterin, minne sitten se putoaakin, että sitä on vaikea löytää. Mutta huhuja oli paljon, ajateltiin, että Törni on voinut vaikka loikata Pohjois-Vietnamin joukkoihin ja eräs rouva näki hänet Bangkokissa uima-altaalla ja hauskin on ehkä se, että kun Rovanieminen Jammu kertoi nähneensä Törnin ja Tangon kuningas Olavi Virran Lapissa alkoholisti Parantolassa. Eli kaikenlaisia tämmöisiä teorioita oli. Mutta amerikkalaiset etsivät näitä kaatuneita sotilaitaan koko ajan. Et heillä on vähän sama periaate kuin suomalaisilla, että kavereita ei jätetä. Et samalla laillahan Kannaksella on etsitty suomalaisia kaatuneita. Ja he sitten lähettivät tuonne retkikuntia, että semmoinen pieni partio oli edessä kylässä sitten, jossa eräs metsästäjä kertoi, että tuolla läheisen vuoren laajalla oli tapahtunut räjähdys. No hän muisti väärin sen ajankohdan, mutta kun nämä amerikkalaiset kävivät katsomassa, niin totesivat, että siellä on kyllä räjähtänyt jotain, että siellä on jälkiä. Ja päätettiin, että sinne sitten lähetetään myöhemmin sitten retkikunta paremmalla ajalla ja tutkimaan kunnolla se koko paikka. Näiden fyysisten haavoittumisten lisäksi niin moni kuitenkin kärsi tämmöistä posttraumaattisista oireista. Moni näistä Vietnamin sodan suomalaisveteraaneista, niin sanotaan näin, joku helikopterin ääni saattoi viedä heidät takaisin tuonne Vietnamin viidakkoon. Muistan, kun Markku Kanervikkoa oli vieraanani Suomessa ja eräänä aamuna sitten niin tein aamiaista ja Markku tuli pöytään ja sanoi, että kävin viime yönä Vietnamissa. Niin ymmärsin ihan täsmälleen, mitä hän tarkoitti. Eihän tietenkään fyysisesti siellä käynyt, mutta unissaan ja mielessään, että se mieli jää joskus tällaisiin asioihin. Mutta se, mikä nyt oikeastaan on tullut viime vuosina entistä enemmän esille, on tämä Agent Orange-kasvimyrkky, jota amerikkalaiset levittivät sinne pelloille, että saadaan tuhottua niin kuin viljaa, jotta Vietcong ei saa sitä ruokaa ja voidaan tuota viidakkoa, että he eivät pysty piiloutumaan. Mutta sitä levittivät amerikkalaiset sotilaat ja silloin ei vielä ajateltu sitä, että nämä omat sotilaatkin tulisivat kärsimään tästä kasvimyrkyn oireista. Eli siellä on monia syöpätapauksia ja muita, jotka aivan varmasti ovat johtuneet tästä Agent Orangeista ja ne kaikki eivät niin kuin pääty koskaan. Että ehkä henkisestä asiasta voi toipuakin, mutta fyysinen asia, niin se on aina peruuttamattomampi ainakin. Toki voi parantua, mutta ei se ihan kokonaan koskaan lähde pois. Siitä huolimatta, että monelle jäi jotain posttraumaattisia vammoja tai Agent Orange-vammoja, niin yllättävän moni kuitenkin koki tämän tällaisena asiana, että siellä oltiin oikeasti puolustamassa sitä länsimaista demokratiaa. Eli eivät he ole kokeneet jälkeenpäin, että mitään katkeruutta monikaan siitä, että he menivät sinne. Toki poikkeuksia on, eivät kaikki ole samaa mieltä, mutta että kyllä osa ajatteli, että se on näin ja tosiaan, kuten Kanervikkohan Markku ajatteli, että se on se hinta, mikä joutuu maksamaan ja näin se oli myöskin sitten näillä Australiassa olevilla siirtolaisilla, että hieman he sitten hirtehisesti totesivat, että
että kun 3 suomalaista tapasi siellä, että me olemme kaikki voittaneet lotossa, koska silloin oli tämmöinen draft, jossa arvottiin se syntymäaika, jonka omaavat joutuivat lähtemään sitten, niin se oli vähän kuin lotossa olisi voittanut käänteisesti, mutta ehkä tämmöisellä sotilashuumorilla siellä sitten viidakossa selvisi helpommin. Kuulimme huhua siitä, että sinne lähetetään partio, ja onneksi oli yhdysvaltalaisia sotilashenkilöitä tuttavinani, korkeasti palkittujakin, jotka sitten tavallaan takasivat minut ja lähetin varmaan 100 sähköpostia ja sain sovittua palaverin tuonne Havaijille, jossa on tämmöinen tutkimuslaboratorio, johon kaikki nämä jäänteet aina viedään ja tutkitaan, että onko löydös oikea. Kerroin, että tässä on suomalainen Mannerheim-ritari, sotasankari, ja on erittäin tärkeää, että suomalaiset pääsevät mukaan tähän retkikuntaan, ja miehet siinä katsoivat vähän aikaa toisiaan ja sanovat, että selvä, 5 pääsee mukaan. Ja heinäkuussa 1999 sitten sinne lähti Joint Task Forcein 56. retkikunta, ja siinä oli 20 amerikkalaista, 5 suomalaista, minä, kollegani Petri Sarjanen, Törnin sisarenpoika Juha Rajala, graafikko Juha Saksberg, joka tallensi tuota asiaa, ja kustantaja Tapio Anttila. Ja me lensimme itse tuonne Vietnamiin, ja sieltä sitten saimme amerikkalaisten mukana kyydin tuonne viidakkoon, jossa oli leiri, ja siellä sitten kaikki pitivät huolta itsestään. No elämä tuolla leirillä oli aika lailla samanlaista kuin olisit Suomen armeijan kanssa tuolla metsässä, mutta toki sillä erolla, että siellä oli hieman muutama päivä aikaisemmin löydetty tiikerin jälkiä siellä lähistöltä, ja varoiteltiin myöskin käärmeistä. Yhden käärmeen nimi oli Two Step, tarkoitti, että ehdit ottaa 2 askelta, jos se pistää, että se on menoa sitten. Ja eräänä iltana siellä sitten, kun joku keitti kahvia ja toiset lukivat pokkareita, niin kuului laukaus. Siellä eräs kyläläisistä oli ampunut karhun siinä leirin vieressä. No sitten seurauksena oli sitten se, että siellä järjestettiin karhun peijaiset ja meidät kutsuttiin sinne kunniavieraana. No me olimme kyllä varautuneet, että meillä oli siellä Finlandia-pullo sitten Tapio Virkkalan design-pullossa ja luovutettiin se siellä Eversti Vienille, joka oli aikoinaan ollut Vietkongissa Eversti ja kerroimme siinähän on poro etiketissä ja keskiyön aurinko, että se meni hyvin läpi ja vietnamilaiset sen sijaan tarjosivat meille tuota karhua, joka on sillä puoliraaksi paistettu ja se on vähän, että sitten siellä oli vihanneksia jotain pieniä kaloja ja me ollaan viidakossa ja mietittiin, että no tästä tulee tehtyä kaikki, mistä turistioppaat varoittaa ja no heillä oli siellä oma tekemää pontikkaa, joka oli erittäin pahaa, mutta ajateltiin, että se tappaa sitten ne bakteerit, että samaa tekosyytähän suomalaiset käyttää edelleen tuolla etelänmatkoilla ja alussa joimme väkisin ja lopussa sitten kaadoimme sitä itse ja kyllä sitä semmoinen faunin iltapäivä tuli niistä karhunpeijaisista sitten, että sitten kun yöllä kömmimme takaisin leiriin, niin luultavasti kompastuimme jokaisen telttanaruun, mitä siinä matkalla oli, että ihmiset on aika samanlaisia eri puolilla maailmaa. Amerikkalaisiin kuului sekä sotilaita että antropologeja plus muita tutkijoita ja me emme ole mitään antropologeja, niin me ehdottimme, että jos me saamme tehdä tämän lapiohomman. Eli sieltä rinteestä kaivettiin pois niin sanotusti musta multa, koska se musta oli se palanut multa. Syvemmälle ei kannattanut kaivaa. Se lapioitiin ämpäriin ja sen tekivät sitten suomalaiset. Sitten tämä ämpärit kuljetettiin ketjulla siivilöintipisteeseen, jossa oli sitten vietnamilaisia kyläläisiä apuna. Eli sitten vietnamilaiset siivilöivät sitä ja heidän takanaan oli aina amerikkalainen ja sitten kun joku nostaa käden, niin sitten mennään katsomaan, että onko se puuta vai luuta vai kiveä vai metallinpala ja mitä ja otetaan talteen. Ja tuo koko alue on ruudutettu ja siellä sitten oli antropologina oli Dennis Danielson, oli niin kuin tutkimusjohtajana. Hän sitten merkitsi aina paikan, mistä kaikki löytyivät. Itse tämän koko ryhmän johtaja oli sitten kapteeni Mark Hollingsworth, hän oli erikoisjoukkojen kapteeni. Eli tämmöinen kokoonpano ja siellä sitten kaivettiin ja saatiin onneksi tuloksiakin aikaa. No sieltä löytyi erittäin paljon tätä helikopterin jäännöksiä. Helikopteri oli räjähtänyt ja palannut sen jälkeen, kun se oli osunut tuonne vuoren laelle. Se oli siis harhautunut palatessaan tukikohtaan, niin harhautunut etelästä sen ohitse, seurannut luultavasti joenuomaa tai tietä. Ja kun
pyrki kääntymään takaisin, niin ei ollut kuin 20 metristä kiinni, että se olisi kääntynyt takaisin ja päässyt vuoren yli, mutta ei päässyt, vaan sinne melko laajalle niin törmäsi. Et sieltä löytyy helikopterin kappaleita, sieltä löytyy semmoisia, missä on tunnusnumerot, sieltä löytyi Swedish K-konepistooli parissa osassa ruostuneena. Tiedettiin, että Törne oli sellainen mukana tuossa viimeisessä tehtävässä. Luun siruja löytyi joitakin satoja, että ne koottiin kasaan ja löytyi hampaita, luoteja. Yhdessä puussa oli muun muassa helikopterin propelli oli sellainen taittuneena ja on varmaan edelleen tänäkin päivänä siellä. Se on aika vaikea nähdä, mutta kyllä se siellä varmasti on, että kyllä tuo oli siinä mielessä oli tuloksekas, että se saatiin tuloksia ja tuo tunnusnumerot olivat sellainen konkreettinen asia, että se helikopteri oli oikea. Ja sitten esimerkiksi eräästä hampaasta, niin tuo antropologi näytti minulle, että näistä harjanteista tiedetään, että tämä on länsimaisen hammas. Älkää kysykö mitenkään, mutta näin hän sanoi ja uskoin sitä. Eli tässä oli aihetodisteita jo paljon. Loppujen lopuksi sitten tuolla Havaijilla niin näiden 2 vietnamilaisen pilotin jäänteistä saatiin DNA-näytteet. Törnin osalta ei saatu DNAta. Siellä oli siskojen vertailunäytteet odottamassa, mutta sitä ei saatu. Aika oli kulunut liian pitkään jo. Mutta sieltä löytyi Törnin puuttuneen hampaan tilalle tehty kruunu. Eli sekin on jo aika hyvä todiste. Ja helikopterin konekivääri ampuja oli sitten unohtanut tämmöisen dogtagin mukaansa. Heillä ei pitänyt olla mitään mukana, koska he menivät Laosin puolelle, jossa ei pitänyt olla sissejä eikä amerikkalaisia, niin heillä ei pitänyt olla mitään tunnistettavaa, mutta hän oli unohtanut sen. Eli tässä oli aika monia tämmöisiä aihetodisteita ja niiden perusteella sitten pystyttiin todentamaan, että tapaus 0174 Larry Thorne on selvitetty. Antoiko tämän helikopterin löytäminen mahdollisuuden sitten saattaa Törnin tarina loppuun? Kyllä, se oli oikeastaan yksi tavoite tuossa Törnin omaisillakin, että silloin molemmat sisaret olivat vielä elossa, mutta siinä kesti aina vuoteen 2003. Retkikuntahan oli 1999 siellä, niin 2003 saakka, kunnes tutkimukset päättyivät ja Törni haudattiin tuonne Arlingtonin sotilashautausmaalle Yhdysvaltoihin ja siellä olimme läsnä myöskin ja se oli todella komeat hautajaiset, että siellä ammuttiin kunnialaukaukset ja tähtilipulla oli peitetty tuo arkku ja siellä vihreät baretit tekivät kunniaa ja itse lausuin siellä tuon Törnin ruotsin aikaisen kihlatun Maria Kopsin muistosanat sitten tuolla arkulla sitten Törnille ja myöskin Törnin jääkäreitä oli elossa, että heidän puolestaan veimme sinne seppäleen ja adressi, jossa luki, että sinä sait jo rauhan, me taistelemme yhä. Se on tuntemattomasta sotilaasta vielä kuva siinä mukana. Että kyllä se oli koskettava tilaisuus. Ja tuolla tosiaan niin se oli muuten Räjähden Juha Törnin sisaren poika, joka sai ajatuksen, että nyt Törnin hauta oli tuolla Yhdysvalloissa. Malmin hautausmaalla on myöskin Törnin sukuhauta, mutta Törnin kohdalla siinä lukee kadonnut. Mutta että Törnin se 3. hauta on kuitenkin tuolla Vietnamissa, jolloin meitä sitten lähti 7 miestä tuonne Vietnamiin. Lähdimme ihan omatoimisella lennolla sinne ja vuorella kiipesimme sinne ja sinne porattiin kallioon muutamat reijät ja kiinnitettiin tämmöinen teräksinen muistolaatta sitten Törnille ja siellä on nyt kuitenkin 20 suomalaista 20 vuodessa käynyt, mutta en tiedä, että minkä takia muistolaattaa he eivät ole löytäneet. Sitä ei voitu kiinnittää ihan täsmälleen tuohon onnettomuuskohtaan, koska se onnettomuuskohta oli multaa. Siihen kohtaan haudattiin sinänsä tämmöinen muistolautanen, että kannattaa ottaa metallin paljasti mukaan, jos joku sinne menee, mutta muistolaattaa ei ole löytynyt. Ja itse ajattelen, että se on ehkä vähän niin, että Törnin kohdalla niin on aina joku mysteeri tarinassa ja edelleen se on sitten tuo. En tiedä, onko se varastettu vai eikö sitä ole vain löydetty, mutta itse tuskin sinne enää 3. kertaa menen.